laite se tää oikein on? Tää on Günstick 916. Onks tää vaikee ajaa? Ei todellakaan. Elikkä tää on tosi simppeli. Jarru ja kaasu. Ihan perus painava toimiset jarrut. Saman tyyliset kuin kuorma-autoissa. Sitten täältä löytyy pakkia, vapaata ja eteenpäin menovaihde. Löytyy nopeeta ja hidasta puolta. Tätä on myös mahdollista saada ilman näitä tällaisia vipuja siten, että tästä itse joystickista löytyy pikavaihtimet eteen ja taaksepäin menemiseen. Kulkeeks tää lujaa? Näitä löytyy erilaisia versioita, eli löytyy näin sanottua 25 kilometrin vauhtia meneviä versioita sekä 32 sekä 40, eli se on vähän versiosta kiinni. Onks tästä isompaa olemassa ja pienempää? Löytyy, eli tästä löytyy 930, sitten löytyy pienempiä 90 sekä nyt uutena 908. Kelle sä voisit suositella tätä kokoa, mikä tässä nyt on, mitä esittelet? Tää on hyvin monipuolinen, eli tää soveltuu hyvin monelle varmasti. Eli jaksaa nostaa noin 1600 kiloa, joten ihan varmasti menee niin maanrakennukseen, lumitöihin ja muihin kesän pikkuhommiin. Tossa oli nyt toi yksi kauha, niin tuleeko tässä mukana mitään muita